keskialueelta Josh Green aloittamassa Maxwellia vastaan. Aaltonen, nyt on vauhdissa sitten jälleen Aaltonen. Siitä lautaus! Ja se ratkaisee! Se ratkaisee! Suomen mestaruuden Kärpille! Juha-Matti Aaltonen on kevään 2014 sankari numero uno. Kärpät on Suomen mestari. Se palaa mestaruuskantaan. Edellisen kerran mestaruus Ouluun 2008. Ja jatkoaikaa, jatkoerää ehditään pelata. 7 minuuttia, 24 sekuntia. Ja ratkaisija on Juha-Matti Aaltonen. Kärpät voittaa. 7. finaalin 1-0 mestaruuden voitoin 4-3.